Morjens! Morjens! Tosi hyvä, että pääsit tulemaan. No, mitäs sä täällä rakentelet? Puutavaraa piha täynnä ja... Joo, kun lupasin tehdä tämmösen terassin tähän ja mä pääsin jo vähän alkuun. Nyt tuntuu vähän hankalalta. Pitäisi saada terassi tähän eteen koko matkalle. Tähän näin pitäisi tulla hirsinen semmonen kesäkeittiö. Ja laitetaan terassin kiertää kokonaan kevyet aidat. Mut pääsitkö auttamaan? Onko tästä taas joku tyttöystävä, kenelle tehdään terassia vai? Ei juurikaan semmoista, vaan se nyt ei ole mitenkään tärkeää. Mennään katsomaan. No katsotaan. No niin, mitäs sä oot saanut aikaiseksi täällä? No raapasin mullat pois tosta ja sitten musta sepeliä laitoin tilalle siihen alle. Ja... Okei, pistittekö te suodatinkankaan sinne väliin? Joo, suodatinkangas leviettiin isosta matosta ja se oli hieno homma ihan kyllä. Hyvä. Nyt ei sekoitu toi sepelistä ton alla olevan maan kanssa ja sitten ei lähde horsmat kasvaa sieltä läpi. Ja mäpä piirrän sulle pienet kuvat. Niin... Kivenmurikat siihen levitetty. Joo. Niin. Ja sitten juoksut kiinni tuohon sokkeliin ja sitten juoksut tulee siihen 150 jaolla päälle ja sitten 60 jaolla siihen toiset kakkosvitoset vielä. Ja tuleeko siitä tarpeeksi vahva? Tulee siitä vahva. Kestää tanssia. Ei mitään. Ton mukaan alat nyt kaivamaan vaan ja mä lähden käymään sillä välillä kahvilla. Niin. Nyt se alkaisi olemaan varmaan ja onkin oikealla tasolla. Nostetaan toi laatta vielä siihen pohjalle. Noin. Ja siihen harkko päälle. Anssi sanoi, että olisi 150 senttiä tää väli, jotenka tosta noin. Ja mittaa se, että nämä on samassa tasossa. No niin, sehän meni kerralla kohdalle. Vielä yksi tulisi tähän samaan riviin. Ja se oli se 150 senttiä taas tosta. Harkko siihen. No niin, ootko sä saanut mitään aikaisesta? Oo, kuule, kolme jo, että no nyt siis kaikki samalla tasolla ja niin kuin puhuttiin. Tästä joku diplomi varmaan pitäisi antaa. No, jos pystyisikö millään? No, ota tosta nyt lippis aluksi. Hei! Näytät ihan timpurilta, mutta mä kuitenkin varmuuden vuoksi tarkistan tän, että tää on siistiä. Mitä sä oot näitten kanssa touhunnut, että kato, ihan vahingossa osunut samalle. Okei, nyt meillä on nämä harkot tässä paikallaan ja nyt siirretään noiden harkkojen korko tohon sokkeliin. Okei. Otetaan tosta suora lankku ja tossa on sulle kynä, merkkaappa se sinne. Propataan tohon, juoksut kiinni tohon sokkeliin ja okei, ja sitten laitetaan nämä kakkosvitoset tuohon harkkojen päälle. Nyt ruvetaan pistää sitten toista kakkosvitoset tähän 60 sentin jaolla toistepäin ja niiden päälle sitten tullaan varsinainen päälilauta se kansi tehdään siihen. Okei, otappa se kakkosvitonen sieltä tähän päälle ja ruuvataan se tänne kiinni. Meidän päätyjuoksu on ton seinälinjan kanssa samassa. Joo, sehän mitattiin tässä. No, oli puhe niin. Lähdetään tästä jatkamaan vaan 60 sentin väleillä. Se pitäisi olla niin yksinkertainen homma, että se sujuu ihan sultakin toi. No niin, meillä olisi runko nyt siinä valmiina mutta mä en edelleenkään tiedä vielä, että kenenkään terassia tässä tehdään. No se ei ole nyt tärkeää. Mitäs me seuraavaksi tehdään? No, ruvetaan lyömään kantta. Mä näytän, no niin, pistähän polttoa päälle, kun meni toi runkohomma niin hyvin, niin näytät ihan työmieheltä. Tää on oikein hyvä, tässä on nyt taskut valmiina ruuvejakin. No niin, ruuveista voi olla missä sulla olisi niitä. Joo, tämmöstä mä Rautian pojat mulle myy, että onks tää oikeanlaisia? Joo, nää on ihan oikeita kestopuuruuveja. Ja ne on pinnoitettu, ne ei lähde ruostumaan ja värikin osuu hyvin tuohon vihreäseen puuhun. Niin. Joo. Ja nuo jatkot, mikä tässä on meillä ensimmäisenä hollilla, niin ne tehdään aina tuon kakkosvitosen runkopuun päältä. Ettei niitä jätetä tuonne keskelle, ne muuten nottuu ja poikkee. Joo. Niin Anssi sanoi, että laitetaan tää kynä tosiaan tänne väliin, se onkin aika hyvä. Se helpottaakin tässä aika mukavasti. Ja ei kun kiinni vaan. Noin. Tuo sinne. Nyt onpa mittasuus siihen. Ei ota mitään samoin. Joo, tuossa. Mä haen yhden lauan lisää. Se on siinä.
Nyt olisi kansi valmiina ja otsalaudat laitettuna, niin oliko vaikeaa? No ei ollut vaikeaa. Nyt kun tietää mitä tekee, niin ihan tuntui kyllä helpolta. Kestääköhän tää? Jos se meidät kestää, niin se kestää mitä vaan. Kokeillaanko? Kokeillaan. Ja